radulla vastaan, niin sydän pysähtyy, äijät äimistyy ja kaikki katsomaan kääntyy. Ah, kuinka rytmit käästi ne liikkuvat, sitä ei riitä kertomaan kuvat, sillä ne painovoimaa liikkeellään uhmaa. Mielen tulee tehdä kaikkea tuhmaa, kysyisinkö saanko pidellä niitä hetken aikaa. Kiitos, oho, kyllä näissä on taikaa. Niitä on pidellyt kerran käsissään. Komeidessakin. Ei tavalliset riparit tunnu missään. Komeidessakin. Ne säilyy kuin superpalloja pomppii. Komeidessakin. Kun ryhmä viskoo kiikeitä kompii. Komeidessakin. Sen ei tarvi enää naista esineellistää, kun ei oo itsekin itsensä kaltsua pistää. Rahalla rinnat saa ja hevosella pääsee. Jaha, ja paljonko tänään laitetaan? Laitetaanko ihan D? Joo, laitetaan vaan. Voitko tiivistää myös kylppärin? No joo, sehän menee tällä samalla tahnalla sekin. Ah, sitten haluaisin vielä nännit Mikkelistä. Kertoo naiskuulijamme Mikkelistä. Ja niitä on pidellyt kerran käsissään. Komeidessakin.